Ja seuraavana meillä on tuoli jo valmistautumassa aivan erilaisella sukelluslaitteella, eli tämän päivän sukelluslaitteella Karvasen Ville. Ja hänellä sukelluslaitteena on Rebreather, eli suljetun kierron laite, jonka toiminta perustuu siihen, että meillä on uloshengitys ilmassa 16% happea jäljellä, jolla tavallinen sukeltaja hengittäessään heittää sen aina menemään. Yksi hengitys ja ilma häviää. Rebreather-laitteessa otetaankin tämä uloshengityskaasu talteen. Se kierrätetään kalkkirasian kautta, jossa hiilidioksidi absorboituu siihen kalkkiin ja loppuhappi pannaan takaisin kiertoon. Tämä on tämmöinen yksinkertainen malli, jolloin sukeltaja tulee toimeen aika pienellä tämmöisellä happipullolla, jossa vaan syötetään pikkuhiljaa lisää happea sinne kiertolaite, joka tosiaan on niin, että alun perin meillä oli ajatus, että siinä menisi nostokorissa samanaikaisesti tämmöinen ihan tavallinen sukeltaja ja Rebreather sukeltaja, mutta sitten me todettiin, että yksinkertainen tosiasia on, ettei mahdu. Oli Harri hieno homma. Tämä on aivan erilaista sukeltamista, kun mennään tämmöisellä Rebreather-laitteella. Valmistautuminen kestää itse asiassa jonkun aikaa ja sukeltaminen sellaisenaan on hyvin tarkkaa säädeltyä puuhaa, miten valmistaudutaan, mitä tehdään, miten tehdään. Ja kuitenkin siten, että sukeltamiset kestää pitkään. Rebreatherin sukeltajat helposti sanoo, että alle 100 minuutin sukelluksia ei lasketa, koska silloin hengityskaasu riittää todella pitkäksi aikaa. Mutta se, että tuommoinen ihan tavallinen paineilmasukeltaja, niin se on jokaisen tavoiteltavissa. Tämmöinen Rebreather-laite maksaa 6-8000 euroa, eli ihan joka pojan kukkarosta ihan sillä tavoin ei tosta noin vaan löydykään. Ja kuitenkin sillä tavoin, että sukeltaa voidaan sitten hyvinkin pitkiin sukelluksiin ja ennen kaikkea voidaan tehdä pitkiä syviä sukelluksia. Ja niinpä tämä Rebreather-laitteet ja nää, niin nämä on tekniikkasukeltajien, luolasukeltajien ja tämmöisten käytössä hyvin yleisiä. Meilläkin Suomessa kyllä me ei varmaan pitkälti toista sataa Rebreather-sukeltajaa tänä päivänä löytyy. Naamariin tahtoo pikkusen tulla vettä, mutta se ei ole ongelma, kun se voidaan sieltä tyhjentää pois. Mutta niin kuin näette, niin Rebreather-sukeltajasta ei tule kupliin. Se on täysin kuplaton, se on täysin äänetön. Ja niinpä meilläkin taistelusukeltajat, raivaajatkin, merivoimien sukeltajakoulussa saa tämän näköiseen laitteeseen koulutuksen. Sieltä voi tulla kuplia. Tulee naamarin läpi, mutta itse laitteesta ei tule kupliin. Se on hengitettässä täysin kuplaton. Mutta nimenomaan, että tässä ei ole kysymyksessä happilaite, vaan happi on vaan mukana sitä varten, että sieltä sen kulutetun muutaman prosentin tilalle tulee pienestä säiliöstä se lisähappi. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Okei. Ja lähtee hiljaa nousuun. Ja nyt hän kääntää sen niin, että se voidaan ottaa suusta pois ja kaasut ei mene hukkaan. Tämä on täysin tietokoneohjattu järjestelmä, joka tässä toimii. Kahdella tietokoneella, että yhteen koneeseen ei suinkaan luoteta. Näin. Nousee hiljaa pois ja Ville odotti pienet aplodit. Ja
Seuraavaksi kävelee Antti uudelleen koriin ja Antti tulee nyt sitten ihan normaalilla tavallisella paineilmalaitteella, eli laitteella, jolla sukeltajat noin yleisimmin tänä päivänä sekä harrastavat että tekevät töitä. Molemmin sukeltajilla, itse asiassa tällä hetkellä kaikilla on ollut kuiva puku, pystytään sukeltamaan kylmässä vedessä ilman, että kastuu, ilman, että tulee kylmä. Ja tämä on tätä päivää. Märkä puku on pikkuhiljaa, ei unohtumassa, mutta meidän oloissa jäämässä pois. Voidaan harrastaa ympärivuotisesti talvella avannossa, syksyllä myöhään, kylmissä vesissä keväällä aikaisin. Eikä se kesälläkään ollenkaan hullumpi ole sukeltaa, kun sukeltaa kuivana ja lämpimänä. Antilla on ihan tavallinen paineilmalaite, josta tänä päivänä vaan käytetään nimitystä OC-laite. OC tarkoittaa Open Circuit, avoin kierto. Eli kun tällä laitteella hengitetään kerran sisään ja ulos hengitys, ilma tulee suoraan kaikki pois. Eli se 16% happea, mikä on siinä uloshengityskaasussa, se tuhlataan menemään. Mutta laite on yksinkertainen, helppo, eikä pahan kallis. Puhutaan kuitenkin. Tällä hetkellä Antti nostaa tuosta, päästää tuolta nostoliivistä, tasapainotusliivistä, ilmat pois, niin että hän pääsee nätisti pinnan alle. Hänellä on siellä puvussakin jonkun verran ilmaa. Se tulee tuolta vasemman käden puoleisesta venttiilistä, niin kuin näette, niin sieltä se porisee pois. Ja nyt nähdään, miten hän hengittää, niin siitä tulee ilmakuplat molemmin puolin koko ajan ulos. Tuossahan on vara-annostin, jonka hän vaihtoi nyt tuohon varsinaiseen annostimeen. Vara-annostin on mukana lähinnä sitä varten, että jos sukellusparilta loppuu ilma, niin voidaan sukeltaa sukellusparia sitten sillä auttaa. Ja pieni painallus, annostin tyhjäksi ja takaisin paikalleen. Meinasin sanoa, että vilkuttaako joulupukki. Joo, me voitaisiin oikeastaan ensi joulualla tässä pistää joulupukki sukeltamaan tänne, niin olisi ihan tyylikkään näköistä. Mutta tällä tavoin normaali paineilmasukeltaja liikkuu. Harri! Annetaan pahimpien vesien valua takaisin vielä pönttöön niin, ettei kaikkea ole tässä tuolla pihamaalle. Mut siinä nyt näkyy todellakin se, että miltä mies näyttää sukelluksen jälkeen. Ja